Mä oon Kikkeli, mulla on suplastatseks. Mä oon Nocturnes. Kikkel. Alkaa, niin. Kaikki ottaa sen pöö-juttu sen viekana. Joo, mennään kohan puskaan. Joskus tää puskatestikä toimii vielä. Makaako ne? Nyt mulla alkaa. Siis mieti nyt, ensin mä oon silleen pöö, sitten Nocturne laittaa sen fiiri, ja sitten VV on silleen pöö. Mä en mennä vittu mihinkään. Oisko Adefille? No niin. Oottakaa. Tää tulee toimihan niin sata varmasti. Mä vähän hidas otan. Älyne. Joo. Mutta aloittaako se niinku tuolta, kun se voi myös aloittaa tuolta tai tuolta? Kyllä joku tulee ennen pitkään tässä käymään. Jos me mennään tuohon, niin sitten flasailen tuohon, niin se on. Hei, mullahan on AOE fiiri. Fuck! Mennään kaikista. Heti kun Gambit spawnaa, niin kaikki flash. Hei muuten jo... Joo, mennään. Mennään tuohon nyt. Nyt lähtee. Missä vittu se on? Ei se oo täällä. Se on tuolla. Tänne näin. Missä vittu se on? Ei se oo sielläkään. On. Siellä se on! Ei tää kusi! Ei vittu! Ei se on vielä siellä, se on vielä. Paska housu! Vielä ei luovuteta. Mä löysin kalion. Ei mä vitu idiot! Vittu, sä oot yks veisit aika vitu homoa kaverit saa. Ei no, mitä vittu sä teet? Mä jättiin taivahan yks levy. Vittu neropatti! Kuka menee mutta toppi? Ei no menee toppi. Joo. Tentakkeleita vastaan. Joo. Mä pelottelen niitä tentakkeleita sen. Vittu B. Pelottelen itteeni. Oh. Kusi! Mikä vittu? Mä sain sipsii vittu. Mä en edes nähnyt mitä tapahtui, vaikka toi kun sä söit sitä sipsii. Mikäs tämä on? Oh my god. Ei oo, nyt mennään päälle. Mä imutin sen! Mä lutkutin sen kulliin niin kauan, että sä tyrät kuiviin. Suck me dry! Ai mulla on ulti! Ai saatana, pöö! Mä pelottelen sitä. Saatana, apua! Ai niin, ota SS. Aha, mulla on kuukuudanilla. Vittuun täältä. Mutta pöön voimaa ei voi voittaa. Easy. GG, easy nuts. Kaikki tulevat. Ei vittu, me voitetaan tää oikeesti. No ei vittu, voitetaan. No vittu, mä oon fiidattu. Mä oon fiidaa. Apua! Nyt ottaa pylyyn. Saatana! Nyt Kikkeli vaan apuu sinne. Mä äänestän sen pois, että kuulette kaikki sinne. Se peleekää meitä. Mä huomaan. Täältä tullaan! Sprui! Eiks mä ollu ihan hyödyllinen? Ihan vittu. Ei vittu mitään. Melkein puolelta healthbari, se lähtee tuolla äkkiä. No niin, kohta on pöömäksetty, se tekee paljon damakea. Hei Mika, mennä hakee noitten toi. Mikä? Toi niin se alttari. Älä ota sitä, mä tarvin mana. Mä nyt kun lähtee bööö. Oteta tää nyt. Ei mulla oo pöötä. Mulla on pöö. Jos mä menen vaan baseen tässä välissä. Hei, mä oon pojat täällä. Vittu! Mä oon täällä toisella puolella. Vittu. Hello. I must have called you. X-Cogtivitoja! I must have called you noob a thousand times. Oisko herran? Nyt kun ulti. Mä en tiedä, tykkääks mä tästä suunnitelmasta. Me tapettiin yks.
Vielä tää teille pois täältä näin. Ai! Mä kuolin. Ai joo. Mä paluu pois paikalle. Ei näin, vielä my job is done. Dix. Sukkamin imuttele sitä. Ai vittu. Ime se tyhjäksi. Kuules, kun mä teen tätä surprise putse, check this out. Kato ne flasas. Mä juoksin ne kiinni. Näit se mun peli. Ei, kai jätä mua yksin, mä juoksin ne kiinni. No kun mä vaapun niin hitaasti. Hei, antakaa visio ne, mä mulla ulti. Ossi hyppää tonne noin. Joo, hyvä idea. Oh my god, se jukit pöööö. Mä saan se kyllä, joutu rikais. Mä imuttelen sen kuiviin. Mä varmaan flashasin turhaan, mutta ihan vitu. Ei se oikein turhaa, jos saa tappua. Niin, tosiaan. Oh, nyt on muuten blind spot, täältä näin. Nyt kuule, oota. Leo Darkness vielä. Tota, joo! Mä sanoin Burnille. Mä en tee mitään. Mä olen aika turha paska. Samaistun jotenkin sun ajatusmaailmaa. Tappakaa ne. Mitä sun nyt tää pelit? Nyt Miika tee pelit. Tän takille tee sun pelit. Joo! Vitun nätitteli. Kato ku kikkeli osaa. Mä jos tänne. Vitun netti! Vois mennä ottaa Villanovi. Tuletko sä aina mukaan? Ei no. Mä äkkiä ei mä no niin. Vittu mä kuolee silleen. No kuolee. Mä en tiedä se. Tuun nyt. Mä tuun myös. Ei sun mene aikaa semmoseen. X-Kon kivetä. Vittu paskaa. Mä tänne piiloon. Voi helvetti! Ota nyt mennä päälle. Voi vittu! Pöötä sitä. Ossi auta! Pöö! Voi helvetti vittu! Hei mä sain, tämä sain ton. Mä pelottelen. Mä en heittää eikin miten. Mä pelottelen minioiden. Ja mä oon kuollu jo. Liika vaan tuota kaapäin. Pojat! Turuuu! X-Kon kivetä jo. X-Kon kivetä jo. Nyt mä kaataan se. Mitäs mä? Ei näin! Miika itta... Täältä tullaan! Miika itta tätä perheä. Ai saatana sillä peissiä! Ai vittu! Mä lähen vittu, hei. Don't even blink. Oon vaan itse pelät siellä keskellä tietä siellä. Kaikki pelkäs vaan, ei saatana. Osta varmoakin, että et kuole minioneille. Ei vittu, se tajus mun suunnitelman! Oh. Hei, Kursbruik! Hei nyt Ossi. Ice Cowder Head, 1, 2, 3, 4. Oh my god, mä jukelin sitä. Nyt mennään. Porukkaa. Mä loukkaan. Hello pimps and players. Ai saatana! Ai saatana! It's no fresco here, motherfuckers! Voi mä sain yhden. Niggas. Hope, apua saatana. Say you niggers. Fuck! Ossi tietää se. Joo. Say niggers. Voi vittu. Älä, ei sanoin nopee, voi vittu. Say niggers. Nyt näkärit hiljaa. Luotana. Ai. Miika sä saat hengiltä. Executaa. Ei, mene pois. Mene vittuun. Say me girl.
Nom. Ai, jos jotain on irti muista. Mä pöytän niitä. Oi voi. Ai! Ei no. Oi voi. Nyt juksut. Hakkaa se! Suki. Me vittu! Me vittu! Me vittu! Ei no nyt et rakensi mitä pohjoisen pallonpuolisko paskin Fiddle. Hei, oota nyt antakaa visione apinaa, mä tapasin. No mitä vittu, ootas nyt, onko se tuolla? Juokse sinne. Tättärää, mä löysin. Me lennään nyt vitun paskin. Ei ne on siellä, nyt mennään. No siellä oli opening, sulla ei oo enää. Nyt hakataan ne kaikki, saatana. Ohoho! Get it down, boy. Helppo peli. Get it down, boy. Get it down. Mitä vittu nää superminionit, ei perskeles. Mä tapoin, ootteks te ylpeä, mä tapoin Redemptionilla illalla. Onks sulla sellanen? Joo, mä käytin se sinne illalla kuoli. Miks sulla sellanen? No miks mulla ei oo sitä? Koska siko, mietin nyt mä voin pöytää ja elää kauemmin ja niin. Slurp slurp slurp. Ei vittu, mulla ei ees ultii. Mille brutali fakt mit bruden dildo. Ei vittu. Ei saatana enää rajoita sitä. Slurpeni slurp. Vittu mä pelottaa. Ei no, mä pöytän pimeyttä. Mä pöytin minionin. Ei kertoo tää chatti yhtään kapee. Ihan vaan. Nyt ne kusi housuunsa. Ihan varmasti. Vielä yksi peli. Vielä yksi peli. Mitä sitten tehdään? Mä lähden vittu kotiin.